Me mennään nyt Tigerin ekana. Täällä on euron kaikki joulujutut, joten... Joo. Herätys! No mietit vois ostaa tällaisen, se maksaa vaan 10, mutta... En mä tiiä. Toi siis mun näköinen. Vähän. Toi on kyllä hieno tasku. Tää on tämmönen vaihtaa väriä lennosta. Ui, mitä nää on? Hyi, näyttää pahoilta. Äitiletti. Älä koske, näyttää pahoilta. Ei kosketa sitten. Rauhassa. Tää näyttää kyllä kivoilta. Jos tässä musta tässä. Mä tykkään tää puuta. Olisi mun pieni aavistus, kun mä kauppaan hieman kallis. Ui, nääkin olisi ihan sairaan hienoja. Mun 12-16 euroa, niin ehkä. Siitä niin 12 euroa tällaista. Mä en ainakin halvempaa kauppaa. Joo, Prisma on meille hyvä budjetti. Mä oon täällä shoppailemassa jouluostoksena, eli kuten nimestä huomaatte, niin tää on joulushoppailua. Mulla on käyty jo, mikä se eka kauppa oli? Tigerissä. Siellä oli kaikki joulutut euron, niin käytiin siellä ja sit me käytiin Pentikissä ja Finlaysonissa ja nyt me mennään Prismaan. Mutta tervetuloa katsomaan tätä videoa. Me ollaan nyt Prismassa apua menossa ja mä hain nyt vetokorin. Ja mä yritin mennä noista, mä menin seisoo tuohon välikköön. Laitin tonne. Me ollaan nyt etsimässä äitille joululahjaa. Koska sä sanoit silloin jo kaikkea, että se ei tarvii mitään. Niin tota... Me löydettiin sille yksi täydellinen Iittaan sellainen lasijuttu. Mut se sanoi, että se ei halua sitä. Niin, että se ei keräällä niitä, että sillä on muutenkin liikaa niitä, joten... Ehkä joku tällainen. Ei todellakaan. Mut joo, me yritän nyt etsiä äitille jotain täältä. Tiedätkö tämmönen? Mut joo, ehkä otan tällaista, ehkä ei. Äiti näkee sitä jouluna, mitä me ostetaan sille. Kassi. Vuohi. Hei, tässä on niitä jättiviinilaseja. Mulla on uudet kengät. Nää on kutsi, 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 kutsi. Nää on Alisan ehdotukset. Tää on vaan niin hieno, se on nyt täydellinen. Ostetaan sille vaan joku muumien muki. Hei Alisa. Alisa, mä tiedän mitä me ostetaan sille. Ostaa sille tuollainen pinjalta ja sitten tommonen hieno, mikä tää on? Lei. Nyt on kyllä kovaa tommonen tikku. Alisa! Tuu tänne, mä tiedän mitä mä ostaa äitille. Olisiko tää paha, Alisa? On. Ja kallista. Siis vähänkö nätin värinen kynttilä? Tommonen. Nyt sopiks nää yhteen? No ehkä vähän liian saman värisiä. Ei. Kattokaa millaisen kynttilän mä löysin. Tää on tämmönen ihmeen... Kolmata. Sun kaveri kuuli ihan jostain. Eihän nyt... Kumpa tois paremmin? Mä mielestä on ehkä vähän liian tumma. Tää tois vähän valoa äitini. No joo. Katsotaan, että se olisi muovipäällä. Onks toi Maeritsa, onks toi tuttipaja? Se on puttipaja. Aa. Mä tiedän, ostetaan semmonen iso pahvilaite, kun on ihan jättikokoinen, kun sit siellä on ihan vähän vaan jotain kamaa. Miksei? Onko mun ideat oikeesti noin huonoja? Mä luin eka, että tossa lukee joulun hinttilelu, mut se oli hittilelu. Me ei nyt osata oikein valita. Oh my god. Alisa, sun voipa tiputtaa tää kahvipotteen. Aina se on kitäisen hylkäsit sitten. En todellakaan, kyllä tuolla kutsu. Tuota sulla on kritsi. Voi sit juo teetä. Niin, että tykkäät sä niinku tummasta kahvista vai normi? Auto on kyllä näin mun muuta vaikkaa. Mä ostan itselleni tämmöstä mustikka-irtoteetä, koska mun tekee ihan hirveesti mennä maistaa kaikki eri mustikka-teejuttuja. Niin, minä tostaan tää. Nyt varmaan vaikea mun tekemille mangoa. Yks... Eltukan. Eltukan. Onnekin jo. Sinne meni nekin. Kivu kaikki täällä on tällaista freshia. Special!
Kiitos. Tämä on tosi maikkuvaa. No on aika hyvää. Ja kylmää. Jep. Sen yhden pitää olla nyt kylmää. Tottuot. Alisa. Vähänkö siisti? En oikeesti läppää, oli chillan bro. Alisa, katso tätä. Tää on niinku pitkäjänen, mutta se on kesken vähän niinku takki. Mä oon kyllä kokonaan vähän isompi. Eikö se käytä XXL? Me tultiin nyt Sokokselle. Me varmaan ostetaan tätä, mitä me vaan katsellaan täällä ympäriinsä. Me käytiin hakemassa iskän lahja. Se oli tullut semmoisen postiautomaattiin, me tilattiin se Zalandolta. Ja tänään me saatiin vaan ostettua iskälle ja äidille. Tarvi iskemästi jääksemme, mutta niin äidille saatiin ostettua tänään lahja. Että ei mitään muuta tänään kenellekään muulla. Me tultiin nyt takas äidille ja mä sain tosiaan shoppailtua äidille lahja. Ja sitten me haettiin isken lahja. Ja muille en löytänyt kaikille kavereille sun muille. Tai no mä en tiedä, ostaks mä kauhean monelle, koska mun käy on silleen, että mä ostan kaikille lahjoja, sit kukaan niinkin nostaa mulle, ainakin nostin äidille ja iskelle.